anteeksi. Mitkä nuo hanskat on? Ai nää. Nää on maalivahtihanskat. Kun joku vetää, niin näillä saa torjuttua paremmin pallo. Vedäpä mulle, niin mä näytän. Okei. Näitkö? Oho! Saanko mäkin kokeilla? Siitä vaan. Sä tarvit treenausta. Sä seivasit! Jaa! Oh! Jaa! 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 Aaaa! Aaaa! Yes! Woo! Yes! Ei se niin vaikeeta ollut.